Tervetuloa Kuopioon ja Kuopion torille. Tämä Kuopion tori on kaupungin sydän. Ja täällä viihtyy niin kaupunkilaiset kuin turistitkin. Täällä on tarjolla kaikenlaista mukavaa ostettavaa kesän aikana, niin kuin tässäkin kauniita kukkasia, mutta kaikenlaista muutakin mukavaa täältä löytyy niin kaupunkilaisille kuin matkailijallekin. Suoranainen aarreaitta, Kuopion tori. Niin kuin sanoin, että tori on Kuopion kaupungin sydän, mutta tässä Kuopiossa tapahtuu paljon muutakin kuin torielämää. Vaikka tämä Muolimman napa, millä nimellä tämä tori myös tunnetaan, onkin tietysti meille kovin rakas olohuone. Mutta täältä torilta on mahdollisuus aloittaa Kuopion tutustuminen ja seikkailuretki kaupungissa nimeltä Kuopio. Kahvikupponen Kuopion torilla kuuluu tietysti asiaan. Samalla voi miettiä, että mitä kaikkea kivaa täällä Kuopiossa voi tänä päivänä tehdä. Ja Kuopion kesä on pullollaan mitä erilaisimpia tapahtumia. Meillä on Kuopio Tanssi ja Soi. Meillä on rockifestivaalit täällä. Meillä on kansainväliset viinijuhlat. Komediafestivaali naurattaa kesäkuussa ja niin edelleen. Eli kyllä Kuopiossa tekemistä löytyy, jos tapahtumista nauttii. Ja yksi mukava tapahtuma on täällä torilla kahvilla pyörähtäminen ja erinomaisista herkuista nauttiminen. Kuopio 100 000 asukkaan kaupunkina on myös koko Itä-Suomen kaupan keskus ja ostosmahdollisuudet ovat erinomaiset. Ei pelkästään tässä Kuopion keskustassa, josta löytyy kymmenittäin hienoja vaihtoehtoja ostosten tekoon, mutta myöskin Kuopion ympäristössä ja tietysti viimeisimpänä uutuutena avattiin tuossa vastikään IKEA-tavaratalo tuonne Kuopion eteläpuolelle ja aikanaan sinne aukeaa myöskin sitten se ostoskeskus aivan siihen kylkeen, jonne tulee yli 90 erikoistavarakaupan liikettä. Mutta ostosmahdollisuudet ovat mitä mainioimmat. Jos haluaa käyttää aikaansa ostoksien tekemiseen Kuopiossa vieraillessa, niin siihen on toden totta meillä täällä hyvät mahdollisuudet. Kuopio on tunnettu kesäkaupunkina, mutta toki meillähän tietysti on ympärivuotista matkailua. Mutta kun nyt kesästä puhutaan, niin täällä löytyy jokaiselle päivälle jotain tekemistä koko kesän ajaksi. On sekä näitä tapahtumia, mutta myöskin sitten päivittäisiä tai vähintään viikoittaisia tapahtumia myös urheilun saralla. Kuopiossa pelataan Suomen mestaruustason jalkapalloa Kuopion palloseuran toimesta ja niitä otteluita löytyy viikoittain tarjonnasta myöskin täältä. Mutta myös kaikenlaista muuta urheilutapahtumaa on Kuopio triatlonia ja Kuopio maratonia ja muuta vastaavaa, mutta myöskin sitten kaikenlaista kulttuuritapahtumaa. Meillä on laaja museovalikoima täällä, joihin kannattaa tutustua. Jos sattuu sadepäivä koittamaan, niin voi käydä vaikka tuolla VP-valokuvakeskuksessa tutustumassa kansainväliseen valokuvanäyttelyyn tänäkin kesänä. Sen lisäksi tietysti sitten Kuopion ympäristöön liittyy aivan oleellisena asiana vesi, järvet ja tuo Kallavesi, joka on meille se Pohjois-Savon meri. Ja sinne pääsemme sitten tutustumaan esimerkiksi risteilylaivoilla ja niihin kannattaa tutustua sitten tuolta Kuopion satamasta käsin. Hyvää päivää. Päivää. Miten olisi, piäsisikö kyytille? Oletko torille menossa? No sinne suuntaan olisi tuon risteilyn jälkeen tarkoitus piästä. No eikö hyppä kyyti? Selvä, kiitoksia. Risteilyt on Kuopion kesän yksi ehdoton kohokohta ja niille riittääkin asiakkaita. Parhaana kesänä on ollut näillä lyhyillä risteilyillä yli 100 000 lähtijää. Kallavesi yhtyy tuonne Itämereen Saimaan kanavan kautta ja Suursaimaan vesistöalueeseenhan Kallavesikin kuuluu, joten Kuopio on tosi suosittu veneilykaupunki. Ja kyllä Kuopiossa vieraileekin vuosittain runsaasti vierasveneitä ja se mikä on tietysti meidän kovasti ylpeyden aiheemme on tuo risteilyliikenne. Tämä on kesää parhaimmillaan, kiireetöntä siirtymistä paikasta toiseen. Nauttien kaunista maisemista ja ihmisten iloisista ilmeistä samalla kun näkee tätä kaupunkia hieman eri perspektiivistä kuin ehkä auton ratissa tai auton kyydissä kulkien. Ja Kuopio on tunnettu myös siitä, että täällä on aivan erinomaiset sekä kävely- että pyöräilymahdollisuudet. Täällä on tämmöinen rännikujien, rännikatujen verkosto. Ja näitä rännikatuja ja rännikujien myöten on helppo siirtyä paikasta toiseen turvallisesti ja leppoisesti Kuopion kesässä.
Näin vossikakyydillä pääsee tänne Maljapuronkin alueelle tuolta kaupungin keskustasta tosi mukavasti. Ja tuo leikkipuisto on lasten ja lasten mielisten ja kaikkien käytettävissä ihan ilmaiseksi, niin kaupunkilaisten kuin matkailijoidenkin. Ja kannattaa tulla tutustumaan siihen ja viettämään kesäpäivää sinne perheen pienimpien kanssa. Eikä maksa mitään. Parhaan kuvan Kuopiosta saa nousemalla tänne Puijon torniin. Torni on tuosta maanpinnasta mitattuna 75 metriä korkea ja merenpinnasta mitattuna ollaan yli 220 metrin korkeudessa. Ja täältä on kyllä hulppeat näköalat tänne meidän upeaan kaupunkiimme Kuopioon. Ja täältä kun vilkaisee, niin näkee sen, miksi Kuopiota kehutaan kyllä Kallaveden helmeksi. Paljon vettä ja kaupunki aivan veden äärellä. Siihen kannattaa tutustua niin kesällä kuin talvella, mutta erityisesti kesällä Kuopio on parhaimmillaan. Ja tätä maisemaa ei voi muuta kuin ihalla.